Toro on niin helvetin itse varma, että... Joo. Että tota... Niin, juuri näin. Tälläkin hetkellä keltainen reisi. Mä en saa mennä repiäkä käskyltä, se vaan pitää se sitten. Niin, se... niin just, okei. Hirveä kyllä. Sulla oli tästä kokemusta. Mä voin tehdä. On molemmin sulahaa. Niin, että sulla otti se osa. Se oli tuolla kohtaa, missä otan tästä. Kepin päässä oli sellainen leikki sakeen. Ampu kiinni se ropikko. Oliko se OP:ssa? Joo. Hirveen ihanaa, että se meni ihan tuon kunniakierroksen. Naurattiko yhtään? Mua on ainakaan naurattanut silloin yhtään. Sitten se lätkä kukaan sinne kattoneet. Mitäs nyt tehdään, kun on jotain? Se on jo siinä. Thank you.
sama. Off the bike.